Moi! Ja tosiaan, niin kuin varmaan videon otsikostakin näkee, niin vihdosta viimein mä teen tän All About My Hair Tag. Eikö tää sen, joo, tän niminen ollut. Eli siis Helmi Lifestyle haastoi mut tähän aikoja sitten. Ja nyt mä vasta saan aikaiseksi tehtyä tän. Mulla on kysymykset täällä puhelimessa, joten pahoittelen, että katselen sinne. Ja joo, ei pitäisi kai mitään muuta. Aloitetaan. Kysymykset. Milloin muutit hiusmalliasi ensimmäisen kerran? Se oli varmaan vielä ala-asteella, koska mullahan oli semmoset blondit pitkät hiukset johonkin lapaluihin asti. Ja siis mun normiväri on tosiaan blondi. Ja sitten mä halusin lyhyemmät hiukset. Ja ne leikattiin semmoiseksi tähän asti oleviksi. Kai, jos mä oikein muistan. Mulla ei ole kauheasti muistikuvia noista mun ala-asteajoista muuta kuin kutosluokan kuva, jossa mun hiukset on erittäin ihanat. Mutta siis johonkin tähän asti leikkasin siitä, että mulla oli niinku johonkin lapaluihin tai ylikin vaaleat hiukset ollut pitkään. Niin se on varmaan eka kerta, kun mä muutin periaatteessa mun hiusmalliani. Milloin värjäsit tai raidotit hiuksiasi ensimmäisen kerran? Se taisi kans olla kutosluokalla, kuten sanoin justiinsa, mulla on semmonen muistikuva kutosluokan kuvasta, luokkaan kuvasta. Ja kun mulla on nämä ihanat tämmöiset hampaat. Ja muistan, että mä hymyilen siinä silleen, kaikki raat näkyy, ihanaa. Ja sit mulla on semmonen tähän asti olevat hiukset, jotka on ihan, kun me yritettiin saada niistä vaalean ruskeet, niin me ei tietty silloin vielä, kuinka vahva tämä mun punapigmenttini on. Eli siis kun muuhun vetää suklaanruskeen, vaaleanruskeen, suklaanruskeen, mikä on ihan tahansa niin kuin lämpimään puolelle edes menevä, niin mun punapigmentti vetää sen punaiseksi. Mulla oli semmoiset kuparin punertavan ruskeat hiukset ja sitten ne oli vielä krepattu siinä kuvassa. Mun mielestä se oli varmaan semmoinen kevyt väri, minkä ei niin kuin ollut tarkoituskaan pysyä kauhean kauan. Hiustuote, jota ilman et voisi elää. Hoitoaine. Se on ollut semmoinen, mitä mulle on niinku ihan pienestä asti opetettu käyttää, eli shampoo ja hoitoaine, shampoo ja hoitoaine, shampoo ja hoitoaine. Aina joka kerta, kun pestään hiukset. Eli siis mä en tosiaan pese hiuksia kuin joku 2-3 kertaa viikossa. Ihan vaan sen takia, että mä en halua vaan kuluttaa. Plus kun mä värjään hiuksia, niin se hiusväri lähtee erittäin nopeasti, jos mä värjäisin, eikö siis pesisin joka päivä hiukset. Mutta mulla on myös semmonen hiustyyppi, että mulla ei rasvoitu kauhean nopeasti hiukset, joten mä pystyn olemaan sen 2-3 päivää ilman pesua. Toki mä käytän myös kuivasampoota välillä, koska niin. Se riippuu ihan siitä, että mitä mä pistän mun hiuksiin. Jos mä pistän liikaa hoitoainetta tai sit jos mä vielä pistän jotain hoitosuihkeita tai jotain, mikä tää on, sanokaa se, öljyä tai jotain vastaavaa, niin totta kai mun hiukset tulee likasemmiksi nopeammin, joten sen takia mä käytän sitten välillä hiussampoota. Hiussampoota, kuivasampoota. Hiustuote, jonka ostoa kadut. No nyt vähän aikaa mun ei ole tarvinnut ostaa yhtään ainutta hiustuotetta, koska niitä tulee niin pirusti tuolta Livboxista, niitä testiversioita varsinkin, niin mä en ole oikeastaan ostanut. Mä en käytä kauheasti rahaa hiustuotteisiin, joten mulla ei taida olla semmoista juttua, mitä mä katuisin. Millaisiksi haluaisit värjätä hiuksesi? No periaatteessa ne on nyt sellaiset, mitkä mä haluaisin. Eli siis mullahan oli toi ombre, ei viime kesänä vaan sitä edellisenä, jos mä nyt oikein muistan. Niin mulla oli semmoset hiukset ja mä rakastin niitä yli kaiken. Mutta sitten mä menin ja vaalensin niitä liian monta kertaa peräkkäin. Ja sitten mä värjäsin ne semmoseksi pinkkivioleteiksi. Niin sitten se alkoi vähän niinku katkeilemaan mun hius latvat rajusti, joten ne leikattiin. Ja nyt kun mä oon saanut tän kasvatettua taas vähän sen, niin mä värjäsin sen verran hitusen vaaleammaksi noin. Mä en tiedä näkyykö se nyt millään tässä. Mutta mun
latvat on hieman vaaleammat kuin mun normi, tämä muu väri. Ja nyt sit seuraava kerran, kun mä värjään tyven, niin mä luultavasti värjään ihan niin kuin latvat. Niin että niistä tulee hitusen vaaleammat vielä. Mä en todellakaan ajatellut tällä kertaa tappaa näitä silleen niin kuin viimeksi. Mutta mä tykkäsin niin paljon siitä ombresta, että se siis näyttää niin mahtavalta kuvissa, että mun oli ihan pakko tehdä se uusiksi. Minkä hiustenhoitotuotteen haluaisit hankkia? Mä haluaisin ehkä kokeilla niitä semmosia niinku hopeasamppo-tyylisiä juttuja, koska tosiaan kuten olen puhunut tästä minun punapigmentistä hyvin usein mun hiusvideoissa, niin mä haluaisin kokeilla, että miltä se näyttäisi, jos mä vetäisin tähän esimerkiksi niihin latvoihin, että jos mä vetäisin vaikka niihin, sit kun ne on vähän vaaleammat, niin sitä hopeasamppoota, niin jos siitä tulisikin vähän kylmemmän sävyinen keltainen tai vaalea, mitä mä nyt haenkaan, niin olisi ihan kiva nähdä, miltä ne näyttäisi silleen, koska mä oon erittäin katkera välillä semmosille ihmisille, koska mä haen semmoista väriä itselleni, mutta mä tiedän, että se vaan ei ole fyysisesti mahdollista saada mulle, koska tää punapigmentti puskee läpi ja mitä vihreämmäksi ruskea väri pistetään, niin jos se menee liian vihreäksi, niin sit mä näytän ihan hulkilta. Eli se on joko vihreä tai sitten punaruskea. Hiustuote, joka ei toiminut hiuksillasi. Juurikin se värisysteemi ei vaan toimi mun hiuksilla, niin monesti kaikki vaalennukset ja kaikki nää, niin niistä tulee ihan keltaisen blondit. Ja kaikki, jos on vähänkin suklaaruskea, mä haluaisin semmosen. Tää nyt ei ole ihan se ruskea, mitä mä haen, mutta mä oon oppinut hyväksymään sen ja tykkäämään tästä sävystä, koska oikee on semmonen tumman ruskea, semmonen oikein ihana suklaan ruskea syvä väri ilman sitä punaista siellä. Mutta kun se ei ole mahdollista. Mä oon monesti kokeillut, joten hiusvärjäykset eivät toimi minulla silleen niin kuin pitäisi. Mitä mieltä olet hiusten pidennyksistä? Mun mielestä se on tosi hyvä idea, kyllä. Mulla on itsellänikin tällä hetkellä päässä, mutta on olemassa kyllä niin kuin pidennykset. Mutta mä en ole käyttänyt niitä enää pitkään aikaa. Ihan vaan sen takia, koska mä koen ne jotenkin epäkäytännölliseksi. Aina kun mulla on ne päässä, niin musta tuntuu siltä, että jostain, niin kuin ihan varmasti jostain takaa, kun ihmiset kävelee mun takaa, niin ne näkee ne klipsit jostain välistä, että mä en olekaan pistänyt mun hiuksia silleen kunnolla, että sitten kaikki huomaa, että ne ei olekaan aidot ja ne on vaan pidennykset. Ja mulla on tosiaan ollut vaan klipsipidennykset, en ole ikinä kokeillut mitään muuta. Senkin takia, koska ne on aika hintavia hommia. Ja joo. Kyllä siis saa käyttää mun puolesta, ei mulla mitään sitä vastaan, mutta itse mä oon aina halunnut sen, että mulla olisi tosi pitkät hiukset ja mä voisin sanoa ihmisille, että tää on mun omaa hiusta, ei mitään pidennystä. Mutta semmoista ei ole vielä tullut minulle mahdollisuutta, koska mä teen aina jotain, minkä takia ne täytyy sitten leikata. Hiustenhoitosääntö, jota hyvin harvoin noudatat. No esimerkiksi se, että kun mennään märillä hiuksella nukkuun, mä teen sitä aika usein. Koska tätä on siis, vaikka tää ei aina siltä näytä, että mulla olisi paljon hiusta, niin mulla on paljon hiusta ja se kestää niinku 5 vuotta kuivua. Ja yleensä mä käyn suihkussa silleen niinku 10 illalla, niin jolleen myöhempäänkin, niin en mä jumalisti jaksa alkaa kuivattaa niitä enää siinä vaiheessa, koska mä menen melkein suoraan nukkumaan sieltä tai saunasta tai mistä ikinä. Niin mä en vaan jaksa kuivattaa niitä ja sit mä menen nukkuun märillä hiuksilla. Ja mulla on vähän samat vastaukset kuin tuolla Iida Amanda makeupilla. Eli siis mä
kuin silloin, kun mulla on märät hiukset, niin mä joskus, en aina, mutta joskus saatan harjata ne. Mutta mulla on se Tangle Teaser harja, millä ilmeisesti saa harjata silloinkin, kun on märät hiukset. Eli se ei katko niitä ja venytä niitä silleen niin kuin joku normiharja. Käytätkö vitamiineja hiustasi kunnon parantamiseksi? Ovatko ne auttaneet? En käytä. Ainoa mitä mä syön on joskus poretablettina CD-monivitamiineja. Tai jos niillä on jotain vaikutusta hiuksiin, niin ehkä sitten, mutta epäilen vahvasti. Kuka on hiusidolisi? En mä seuraa kenenkään hiustrendejä. Mä yleensä katon jotain kuvia, koska mulle aina sanotaan, kun mä menen kampaajalle, että tuo kuva mukana, niin se on paljon helpompaa sitten katsoa, että onnistuuko se ja että mitä sä oikein haet. Sitten mä googlaan vaan, että hairstylist tai ombre hair tai jotain vastaavaa. Mä googlaan jotain sen kuvan mukaan ja tadaa. Semmosia niinku, mistä mä tykkään, mä vaan satun näkemään sen. Hei, toi olisi siisti. Se voi olla ihan joku normi-ihminen, joka on vaan sattunut värjäämään hiuksensa tietyllä kivalla tavalla tai leikkaamaan niin jollain tietyllä kivalla tavalla. Niin sit jos mä löydän sen netistä, niin mä oon silleen, dude, I love that. Niin sit mä niin kuin otan sen ja vien sen kampaamoon ja sanon, että voiko mulle edes tehdä näin. Mutta siis mä oon kasvanut siinä, siis mun kaksi tätiä on molemmat kampaajia, niin mä oon saanut kokeilla aika paljon kaikkea. Mutta mä oon pysytellyt tässä ruskeessa nyt aika kauan. Viimeksi lukiossa koitin viimeksi vaaleltaa. Nope. Ei oo mun juttu. Mulla on muutenkin aika semmoset kasvot, että kun ne on, mulla on hiukset auki, se näyttää niinku leveämmältä. Esimerkiksi jos mä olisin hiukset kiinni, mun kasvot näyttää paljon kapeammilta. Ja sitten kun sä vielä lisäät siihen otsiksen ja vaaleet, ihan niinku vaaleet hiukset, niin oh my god, mä näytän ihan pallonaamulta. Plus mä olin vielä silloin ylipainoinen. Joo, mä voisin pistää tohon perään vähän kuvia mun erillisistä hiustyyleistä ja blogista ne voi katsoa sitten muuten vaan siitä alapuolelta, niin ei tarvitse tästä videosta tsekkailla. Yes. Mä menen nyt huudattaan Beyoncé-biisejä ja tanssii, koska mä olin yksin täällä, joten jei, kiitos, että katsoit tämän videon. En tiedä, oliko tästä mitään hyötyä, mutta jos sua kiinnostaa mun hiukset, niin aika lailla kotiväriäilyllä mennään. Thanks for what? Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Mui mui! Jausaa! Night.